No niin, morjesta taas. Nyt ollaan lainavehkele, ei näytä sen häiritä. Hienot tupsut mukana. Joo, tuli isän luona käymään, niin täällähän on saha muuttunut viime näkemästä ihan jonkun verran. Eli tää tuossa joku aika sitten käyttiin hakemassa uusi saha, vannesaha, ja ei se tuo isäkään niitä paljon vakiaksi jätä, että tää on aika paljon päivittynyt jo nyt. Eli tähän on tullut nyt kokonaan niinku uusi lisärunko molempiin, tähän 6 metrin ja tuohon 3 metrin jatkopöytään. Ja tämä 6 metrin jatkopöytä nyt pystyy niin laittamaan auton tai traktorin perään ja lähteä vetämään niin työmaalta toiselle. Eli siinä on tommonen itse tehty akseli, missä on sitten irrotettavat nuo renkaat. Että saa niin työkäytön ajaksi niin otettu renkaat nopeasti pois, pultti vaan tuosta pois, niin se lähtee tuo koko napa tuolta akselin tumppenne. Sorvasin nuo pyöreät osat isälle ja muuten on niin hänen käsi allaan tää kokonaan. Ja sitten Vevorilta tilattiin noita tukijalkoja 10 kappaletta. Noilla saa sitten säädettyä tämän niin suoraksi aina sitten maastosta riippuen. Ja on sitten tukea, kun ei tässäkään nyt niin ihan älytön ottaa runko, niin kuitenkin joutuu tukemaan aika tiukkaan. Siinä nyt on reilun parin metrin välein nuo ja sitten aisassa yksi. Niin saapi rungon niin kuin suoraan. Se on näissä sahaushommissa aika tärkeää. Jos ei runko ole suorassa, niin ei tule puutavarastakaan sitten mittatarkka. Ja jäljistä päätellen täällä on jo jonkun verran sahaa nyt testattu. Ne on pintanippuja. Meillä on muutama sahaamatta. Ja sitten lakkalla on ihan hyvän kokoinen nippu niin kuin hirttä tuossa valmiina johonkin saunaan varten, vai mitä noista nyt olikaan tulossa sitten, mutta tässä on ihan hyvä setuppi, sapi yksinään lämpimässä touhuta, kun on saha on sisällä ja puut on sisällä ja sitten tää pikkuinen sähkötrukki, millä sapi itse nostettu näitä, ei tarvitse teluta ihan niin kuin selkävääränä, niin tässä on ihan hyvä työskentelypiste. Sapi tälleen keskitalvellakin niin hyvin nyt tehdä puuhommia lämpimässä. Ja lämmitin täällä huuttakin, niin se tuo pöhinä saattaa kuulua tänne vielä läpi. Itse saha on tehty kanssa pari päivitystä. Eli siellä on purun poisto tehty tuonne, tai purun kaappari, kun se muuten heittäisi sen tuonne niin kuin takaseinälle tuosta, niin tuo ihan näppärä kulkee tuossa mukana ja kerevää purut kyyttiin. Ja sitten tuolle sahanterän voitelulle niin on tehty tuommoinen lisärauta, että se pitää sen niin kuin vähän paremmin tuossa paikallaan. Se vaatii tuon veden tuohon, muuten se kerryttää purrua silleen tuohon terän toiselle puolelle ja se pikkuhiljaa lähtee sitä terää niin kuin painamaan sitten. Tää ei tule niin kuin tasapaksusta puuta, että se vähän niin kuin rupeaa vaan kanittamaan pitkässä puussa niin koko ajan enemmän ja enemmän. Vettä kun laittaa voiteluaineeksi, niin se puhistaa terää, niin se ei sitä tie. Ja sitten itse tein äsken tuohon toiveesta tämmöisen pienen etäohjausyksikön. Eli nyt tästä saa niinku kaasun laittaa täältä niinku päälle tuolle terälle ja pois. Ja sitten on sammutusnäppä myös tässä samassa rauvassa. Se kun alun perin on tällä moottorissa suoraan kiinni, niin nyt kun tässä on tätä lisärunkkoa, niin tänne joutuu vähän niinku pyörimään, sammuttamaan ja sama kaasuvippu täältä niinku käyttämään. Nyt se on tuossa niinku vähän paremmin tarjolla, että varsinkin tuo sammutus, niin ihan fiksu olla tuossa, niinku, jos se vaikka tuolla kesken sahauksen jotta tulee, että pitää saada terää seisattumaan, niin saa kierrokset pois ja sammutettu moottori niin tuosta sivusta, ei tarvitse hypätä puun peille ja pöydän peille. Hyvin pikainen ratkaisu, mutta pitää kohta testata, että miten se toimii. Että saanko kytkennät tehty niin oikein. Käynnistys pitää edelleen tietysti tehdä tieltä, kun tässä on ryypyt ja bensahanat täällä ja starttinappi tuossa, mutta sinällään se käynnistys on niin kuin harvemmin tarvii tehdä kuin esimerkiksi kaasun säättö. Niin saa laittaa niin kuin aina kun on sahannut, niin tuosta nyt sivusta tyhjäkäynnille ja vette aio sahan taas tänne alkuasentoon ja sitten kierrokset pieleen ja taas eteenpäin, niin ei tarvi huuvattaa koko ajan moottorin.
ihan hyvän näköistä pintaa tuossa tulee, ei näe teränjälkiä juurikaan missään. Ja on siistin näköistä. Hyvä ruveta noista ottaa kasvamaan. Katsotaan miten se tuo puuhalkiva tuossa tehdään pari puuta nyt ja testataan, että nuo minun etähallintalaitteet toimii niin kuin on tarkoitettu. Onko väliä kummin päin? No niin, se oot laseritelinjalla laittanut. Paksupuukut nostettu tuossa lähtemässä. Tuo näyttää nyt missä terää tulee. Pitää katsoa tää terä, tää pyörä, että on linjassa. Ja tästä tähän teen rauhan. Niin sen sop noilla akseliliikennettä noilla. Tää pitää tätä hammas on ulkopuolella tässä pyörässä. No. Tätä kun kiristetään, niin se kääntää sitä akselia Niin. tuonne päin. Mutta tätä kun kiristetään, niin se Se muuttuu tämä kulma Niin, koko kyllä. ajan, että se aina sinällään tuo voisi olla fiksumpi, kun se muuttuisi tuo sietö mukana, kun kiristäisi. Niin sitten ei tarvitsisikaan aina, nyt se muuttuu se kulma samalla, kun että pitäisi tuo koko paketti liikkua. Joo. Elläköhän käynnistyy, kun on laitettu lisää sähköjä.
Toimi sammutin. Joo, kyllähän se hyvin puusta lähtee purun välistä pois. Ihan hyvin toimii. Saa tosissaan hirttä tehtyä tällä nyt. Sisällä ei tarvitse tulla isolla sahalla veellä. Veellä se on yksinään jo niin hyvä siinä, kun joutuu pomppimaan sahurin paikalta sitten vastaanottamaan ja muuta. Ja traktori huuttaa ja ulkona pitää olla, niin on hyvä tällä tehdä kyllä tuommoista hommaa. Lautatavarat ja muuthan ne pitää edelleen tietysti sillä kenttäsirkkillä tehdä, että ei tällä ei pysty valmista tavaraa tekemään. Että pitäisi olla kanttaksi ja sitten ihan omat vehkeet, mutta tämmöisen käyttö niin todella hyvä laite. Tämmönen pikkuinen päivitys tähän vehkeeseen tullut. Eikä tästä nyt kovin pitkä aika ole, kun käyttiin hakemassa uuset. Mistä ei itsekin perinyt tuon kaiken maailman puuhaamisen, päivittelemisen. Hyvä, kun ensi kertaa. Moro.